Jalosjukka tässä, morjes. Tervetuloa Riihimäelle, mun kotikaupunkiin. Käydään katsoa muutamia mielenkiintoisia mestoja täältä Riksusta. Eiköhän mennä. Siellä lukee JJ, mutta ei liity mitenkään Järvilehtoon. Sulla on Jukka oma jäähallikin täällä. No ei se ehkä ihan mun oma olla, mutta nimetty niin kuin mun nimellä. Että sun tosiaan oli, se oli ennen tekojää ja tietenkin sekin oli ihan käyttökelpoinen yhteen aikaan, mutta että sitten on varsinaisen hallin vieressä, mutta sitten kun talvet rupesi olemaan semmoisia, että tekoja oli käytössä 1,5 tai 2 kuukautta maksimissaan, niin ei ollut mitään järkeä sitä enää ylläpitää. Ja onneksi sitten Riihimäki hommasi siihen hienon toimivan niin kuin harjoitushallin, ja se on nyt sitten niin kuin JJ-areena ja todella hyvä paikka niin kuin varsinkin pienille lapsille ja nuorille, tytöille ja pojille. Minkälaista roolia tämä tontti ja paikka näyttelee sun uralla? No itse asiassa on silleen mielenkiintoinen juttu, että tämä, silloin kun mä olin pieni poika ja mä aloin harrastaa lätkää, niin silloin tässä ei ollut hallia eikä tekojäitä vielä, vaan silloin tuolla keskuskentällä kiekkoiltiin ja pelailtiin, ja siellä mä oon niin kuin oman NS-lätkäkasvatuksen saanut. Ja sitten kun mä muutin Jyväskylään, sitten Riihimäellä rakennettiin hallia tekoja ja muuta. Mutta sen jälkeen sitten kun on taas muutettu tänne 2000-luvun alussa ja pojat oli, mun omat pojat tuli 5 ja 7, niin sitten taas tekoja ja halli tuli vahvasti mukaan meidän perheen elämään. Että pojat tietenkin alkoi pelata lätkää ja mä olin välillä sitten heidän mukanaan kuljettamassa tietenkin aika paljon ja toisen pojan kanssa vähän välillä jäälläkin. Joo, tuossa takana on Riihimäen ihan kuuluisa maauimala, ja siellä on tullut oltua 80-luvun puolivälissä pari kesää uinin valvoina. Se oli ihan mukavaa puuhaa, varsinkin silloin kun aurinko paistui ja porukkaa oli paljon. Pitäis kuulua, mutta ei kuulu. Mitä pitäis kuulua sieltä? Ei kuulu semmosia vähän niin kaukalon ääniä. Ai jaa. Mut mä en tiedä, onko joku hajalla tai jotain. Niin Jukka, me ollaan nyt sun nimikkopuistossa täällä Riksun ytimessä. Miltä se tuntuu saada tämmöinen huomion osoitus ja kunnianosoitus kaupungilta? No kyllähän se hienolta tuntuu, että ylpeä pitää olla siitä, että sen verran mun tekemisiä arvostetaan ja meidän tietenkin yhdessä niin kuin maajoukkueena. Että hieno juttu vaan se on, tää harvinaista herkkua varmaankin. Pitääks paikkansa tää entinen Ankkapuisto? Kyllä, joo, tossa sun takana on semmonen lampi, tai nyt se on vedetön lammen alusta, mutta että siinä oli silloin, kun mä olin pikkupuolella myöhemminkin, niin pirun paljon ankkoja, joita sitten itse kukin ruokki vähän enemmän ja vähemmän. Jukka Jalonen, mikä paikka? Autotalli, entinen vähän tämmöinen romulaja, mutta toi nuorempi poika Jimi pani vähän paikkoja kuntoon. Ja JJ, Jymihän tää nykyään on, että ei välttämättä ihan muu, mutta ihan kiva paikka, tässä on itsekin vain touhuta, mutta enemmän sitten pojan, kun se on maisemissa. Että tää on nyt ihan viihtyisä. Mut kohta pitää lähteä haravointihommiin, se ei ole ihan niin mukavaa. Tuo Jukka, lefti vaan right? Right. Niin kuin näet, kato right. Tääkin on vähän niinku, aina on niinku kädet näin päin. Kyllä se näinkin menee, mutta ei ihan niin näppärä. Kun rupeaa puutumaan, niin pitää vaihtaa otetta.